Moikkelis koikkelis kaikille hapsenkakkiaisille ja höpönassukaisille. Perjantai, mukavaa perjantaita. Muistakaa, illalla 9:30 tirskautetaan livet tulille. Alkuun VR ja sen jälkeen pimpelipompeleita, ehkä vähän rin-rin-rin-rin-rin-rin-rin-rin-rin, kitarahommeleitakin ehkä, en lupaa, mutta VR, pimpelipompeleita, mukavaa jutustelua, näin ikkäästi. Illalla 9:30, olkaa paikalla, sankoin joukoin. Kulinaristinen organismi. Joo, tosiaan. Persjantai. Siinä on kuulkaas äijäpizza. Ehkäpä tästä äijäpizzasta jää hieman illaksikin. Muistakaa, 9:30 olla linjoilla VR-hommeleita. Slotteja, ehkä vähän kitarointiakin ja mitäpähän sitä kaikkea keksitään. 9:30, olkaa paikalla everyone. Siinä on äijäpizza todellakin, mutta vaikka tällä on nimenä äijäpizza, niin tässä ei ole esimerkiksi pekonia, ei ole salaamia, ei ole kebappia. No, nyt jos minä muistaisin, mitähän kaikkea minä tähän pyysin? Kinkkua, sipulia, hetkinen, fetajuustoa, ananasta, jalmareita, nallekarkkeja, nallegargenssoneita, valkosipulia, ananasta. No. Kyllä siinä on täytteitä, mutta äijäpizza on. Galen meiningeillä, nykymeiningeillä äijäpizza. Ennen olisi ollut varmaan tämä äijäpizza todellakin rasvaisempia. Äijämäisempi, mutta tätä nykyä mennään tällaisilla äijäpizzoilla. Varmasti on hyvää. Minäpä leikkaan testipalan tai repäisen. Kas noin, siinähän se olisi. Pastitela. Testipala. Laitetaanpa se näin. Ja ei kun ääntä kohde. On muuten. Ja ai jumaan kekka, että katsokos pohjaa ja reunat on rapsakat. Kyllä muuten toimii tämä pizza. Pakko tässä vähän jättää illaksikin kyllä. Ja tiedättekö, reunatkin syön, mutta en syö nytten, vaan sitten lopuksi. Kun olen gunnolan. Kuulitteko? Gunnolan. Ei kai täällä vielä olla kupliksissaan. No ei. Eka todellakin syön tämän pizzan tästä. Ja lopuksi reunat sitten vähän tavallaan niin kuin dippailen. Mulla on tzatzikia tuolla nimittäin. Ai, tzatziki on herkkua. Nom. Ja katsokaapas näitäkin. Otin näitä mollukoita. Niin nämähän monesti on vähän semmosia lötteröitä ja todella semmosia erikoisen näköisiä, mutta nämä nyt sattu kyllä hyviä. Todellakin. Semmosia napakoita.
napakoita ja hyviä. Onpa hyvän makuusiakin. On. Oi oi. Nyt on muuten hyviä. Kyllä. Jos tällä nyt arvosana tässä linkaseisi. Tämmöstä mä tuonne. Ei ole vaihtoehtoja. 6/5. Äärimmäisen hyvä. Todella, todella hyvä. Maistuu. Jees. Olkapa illalla linjoilla. 9:30 päräytetään noin suurin piirtein laivit tulille. VR aluksi. Sitten slottaja. Ja ehkä kitarointiakin. En tiedä. Katsotaan. Mitä kaikkea sitä keksitään. Tällä erää. Morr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 r